Nousen aamulla, peseydyn, syön aamiaista, syön lounasta, otan nokoset, syön päivällistä, menen nukkumaan. Joka päivä samaa. Poliisitapaus! Minä karkaan! Minusta tulee jälleen seikkailija, joka oli myrskyisessä nuoruudessani. Ja sitten arvattavasti siitä saat. No niin, ystäväiseni pannaan toimeksi. Tarvitsen ainakin muutamia hirttoköyttä. Sitäkö sinä haluat? No johan nyt toki. Saamasi pitää. Pistooli. Saamasi pitää. Minä tahtoisin uuden lapion. Ei. Muumipappa, minä kuolen. Se olivat hinkot. Voi hiivatti! Herranen aika, tämä on kamalaa. Tämä alkaa käydä hermoilleni. Muumipappa, hoi! Minä pidätän sinut hemurin murhasta. On hyödytöntä vastustaa esivaltaa. Saamasi pitää. En pelkää. Mitä nyt? Nyt minä murhaan kaikki. Ai, isä on palannut. Hei, isä on palannut kotiin. Mitä? Hei, isä! Joo, minä olen taas kotona. Isä...